Welcome to Watch My Day. No niin, eli tervetuloa tosiaan seuraa tätä mehtoripäivää. Tää on nyt aamujömmit ja kaffet tulilla. Kohta töihin. No niin. Metsurimukset, älkää välittäkö noista ihan vitun kauheista jouluvaloista. Ei tosiaan tarvitse. Mites tää näin räikeä näyttää? Sitten semmonen juttu, että mettää kun meet raivaushommiin vaikka tai mitä tahansa. Niin on hyvä olla tämmönen pilkkireppu. Kato kun sä pidät taukoa, niin sä istahat siihen ja nautit siellä evästä, mitä sun rasiassa mukana. Mulla on tänään tällä kertaa 1 panukas ja 2 leipäpalasta. Mulla on täällä kahvia pienessä termarissa. Siinä oli sitten sen tämän päivän eväät. Mitäs se kertoo? Tulisikohan sieltä 8 uutta? Katsotaan tuleeko sieltä. Jos se olisi älä kysy miksi mulla on saappaat sisällä kohta pitäisi lähteä töihin, niin sen takia on. Mitä vittua? En mä tätä halunnut katsoa. No voi jumala. Katsotaan tonne kuitte. Ei. Juu. No niin. No nyt tulee uutisia, jumalauta. Kehtaa kattoakin. Limua on hyvä olla. Voi sitten töiden jälkeen nauttia. Se on oikein. Dr. Pepper. USA, toiset tykkää, toiset ei. No hyvää, juu. Vaikka Lidlin halpaankin, mutta hyvää. Joo. Toi tuo. Niin se on pakko olla. No niin. Nyt tankkaa hommat. Hommat alkopi. Ja on Jeppe jo mennyt ja. Evästauko. Onko? Alright, mä lähden vähän eteenpäin. Perkele mä sanon. Tää on nyt tää jumissa, saatana. Kyllä se siellä lähden, mä oon tässä nyt yrittänyt sitä. Pitää siihen jotain keksiä. Tää nyt näyttää tää. Tää nyt näyttää tää. Ihan hyvä näyttää itse asiassa. Vaikka itse sanonkin. Vaikka itse sanonkin, juu. Perkele ku. Mitäs se kello? Kello 12.07. Muutama tunti vielä sitten kotiin päin. Olis mukava päästä jo vähän aikaisemmin. Perkele. Täällä ei oo. No oikein. Vittu jaksa täällä säännössä. No jaksa. Pakkos. Vituttaa vaan kun tonne. Ei toi tikku tonne sahaa. En saa sitä irti, jotkuthan vois sanoa, että avuton lapsi. Avuton poika. Mua ei vois vähempää kiinnostaa. Avuton. Tai ei. Kyllä mä sen vielä jotenkin siellä saan. Mutta on kyllä ihan hienoa maisemaa tää. Hyvä näyttää. Sijoitettu riistatiekkö. Se on kai mentävä syömään vähän leipää. Evästä. Nähdään sitten viimeistään kun on kotona. No niin, nyt eväsleipää huiviin. Sitten jatkamaan hommoamista ja visvootungoo niin perkeleesti. Saakeli. Vähän kyllä väsyttäis. Ei tullut viime aina paljon mitään nukutuksia.
Tämähän on hyvä nukkahtaa. Oho, ai te ootte täällä vielä edellä. Ei vittu. Nyt saa alkaa taas tän kanssa. Ei hemmetti. Tässä se on. Vittu ihan oikeesti. Marilyn, milloin riisut jumpperi? Marilyn, tuo ajan saako koskaan takaisin? Joo, ehkä mä lopetan tämän videokuvaamisen nyt hetkeksi. Sitten jatkan hommia, kun mä oon saanut tuon irti tuolta jossain. No niin, nyt on reppun etsintä. Operaatio. Ei mitään hajua missä se on. Kohta olisi aika lähteä kotiakin. Kello näyttää 2:30. Kello näyttää 2:30, juu. Ja töitä on tehty runsaasti. Oi. Vittu. Oi saatana. Anteeksi tämä kielen käyttö, mutta mä tykkään noitua. Mä kuulun semmoseen noitapiiriin. Kultti se on, juu. Semmonen niin. Perkele. Se reppu nyt. Muista yhtään mihin on jättänyt. Jossain täällä se pitäis olla. Se kumma jos ei oo. Mä eksyn kohta tänne. Mitä haju missä vitussa mä oon? En mä varmaan siellä vitussa kummiskaan. Mettässä ihan. Mut missä tää on mun reppu? Ei hemmetti. Ei perkule. Tähän väliin voisin kertoa tarina karhusta ja pojasta. No niin alkaa nyt, poika oli 8 ja karhu oli 10. Sitten tulikin anteeksi, poika oli 8 ja karhu oli 18. Niin tulikin karhulle vankilakeikka. Ei maahan minkään, se oli karhun loppu se. Tulikin isot sanktiot. Voi. Ja pitkän etsimisen ja rämpimisen jälkeen reppuni löytyi. Vihdoin ja viimein. Onko tämä todellista? Parempi olisi olla, sillä jos ei ole, niin palaa herra. Ai. Perkele. No niin, nähdään myöhemmin sit kotona. No niin, nyt on kotios saavuttu ja seuraavaksi tulee tämmönen, mikäs vittu tää nyt on, mä näistä sometuksista, mut mä pyörähän niin mun vaatteet vaihtuu itsestään, kattokaa kohta. Nyt on laitettu kahvit keittymään. Siellä se porisee. Ja nyt on ikävä homma. Täytyy tiskata. Täällä on jäänyt astioit vähän tiskaamatta. Oi voi. No niin, nyt on tiskit tiskattu ja iltapäiväkahvin aika. Terkkarista tulee joku ohjelma. Sitä mä tässä kattelin. Eipä tuolla mitään. Joo. Kohta pitäisi lähteä tekemään parit polttopuu- ja lumihommat tonne kylälle. Tulee pikku sivubisneksiä tässä. Mut enpä jatka tätä videoa tästä pitemmälle. Että sanokaa sitten kommenteissa, jos haluatte lisää, että tykätkää vitusti tästä videosta ja no tilatkaa kanava ja laittakaa sitä helvetin kommenttia, että haluatteko lisää vai ette. Näkemisiin. Tosta.